koittaa sinne, mutta se on aika hyvä, hyvä logiikka, että niin ylhäällä kun pysyy vaan. Niin. Jää tähän puun kohdalle, mä menen ensin. Kivillä nyt. Sähän löysit yhden. Se on sit mentävä melkein tästä alas ja tosta pusikkoon. Niin. Joo. Tossahan kun pääsee tonne pensaaseen, niin sittenhän se on niinku riski ihan ohi. Lähti vyöry! Tässä kunnossa!
Täällä on kivikova kerros. Hättä kerros ja tässä kohtaa laattaa.